niin hyvä. Meni. Me vähän otan näitä aina. Upea taiteilija. Täällähän on väkki. Kyllä. Vieraat, ihana Maaria ja kaikki muut ihanat ihmiset, jotka on tullut tänne tänään. Galleria Pihaton ja ennen kaikkea Maaria Märkälän vähän lisää samppania näyttelyä vaiheessa. Mun nimi on Tommi Laitinen ja toimin tässä galleria pyörittävässä yhdistyksessä, jonka nimi on Kulttuuri- ja taidetila ry, hallituksen puheenjohtaja. Ja siinä roolissa haluan
toivottaa teidät kaikki tänne tervetulleeksi näihin fantastisiin avajaisiin. Meitä on täällä muita tiimiläisiä myös mukana. Tekniikka asennettu viime viikolla, jos se pettää, niin se ei olisi suuri yllätys. Anna Vilkuna vastaa meidän taiteellisista linjauksista, Kirsi Härkänen toiminnanjohtaja. Ja lisäksi meillä on täällä ihania vapaaehtoistyöntekijöitä, Iida Ossi, Helena, Johanna ja sitten upea viulisti Jan Kauppinen Lappeenrannan kaupunkiorkesterista viihdyttää meitä upea musiikki. Me ollaan odotettu näitä avajaisia useita kuukausia. Me tehtiin sopimus Lappeenrannan kaupungin kanssa tämän galleriatilan käytöstä toukokuun lopulla. Sen jälkeen käynnistettiin tietysti tiivit neuvottelut. Mitä mahtaa ensimmäiseksi pihatossa tapahtua? Ja me saatiin ihana Maaria Märkälä meidän ensimmäiseksi taiteilijaksi. Fantastista. Kulttuuri- ja taidetila ry on yhdistys, joka on perustettu tämän gallerian toimintaa varten. Me aloitettiin viime talvena, kun kävi ilmi, että edellinen toimija tässä tilassa lopettaa. Saatiin vihja siitä, että kaupunki järjestää markkinavuoropuhelun, osallistuttiin siihen. Päällimmäisenä huolena ehkä se, ettei tämä upea näyttelytila päädy johonkin muuhun käyttöön. Tehtiin hyvä konsepti pienellä porukalla, saatiin hyvät avainhenkilöt mukaan tähän. Ja sitten kun varsinainen tarjouskilpailu koitti myöhemmin keväällä, osallistuttiin siihen ja kuten nyt jo näette, niin voitettiin se tarjouskilpailu ja päästiin tähän upeeseen tilaan toimijaksi. Yhteistyö Lappeenrannan kaupungin kanssa on ollut fantastisen hienoa. Me ollaan kerta kaikkiaan todella tyytyväisiä siihen panokseen, mitä kaupunki on tähän tilaan laittanut, tukenut meitä, neuvottelut meni hienosti, yhteinen sävel siitä, mitä täällä tapahtuu, löytyy nopeasti. Ja nyt markkinoinnin ja muun yhteistyön puitteissa tietysti jatketaan tekemistä yhdessä. Kulttuuri- ja taidetila ry ensisijainen tehtävä on huolehtia siitä, että täällä galleriassa taide ja yleisö, kulttuuri ylipäänsä kohtaan. Se on meidän ensisijainen tavoite ja tarkoitus. Miten te voitte sitä auttaa ja tukea? Ensisijaisesti niin, että vierailette täällä olevissa tapahtumissa ja osallistutte meidän toimintaan sitä kautta. Galleriahan on upea instituutio taidemaailmassa. Meillä käytännössä on tässä tilaa ja toimija, joka tarjoaa taiteilijoille foorumin esitellä töitään, taidetta ja yleisölle mahdollisuuden kokea se. Ja täysin ilmaiseksi, ainakin yleisön näkökulmasta. Jokuhan tämänkin toiminnan kustannukset tietysti kattaa, ja tässä tapauksessa on yhdistys. Meillä on erilaisia liiketoimintamahdollisuuksia tässä, ja niitä me hyödynnetään, ja toivotaan tietysti, että kaikki te osallistutte ja tuette sitä toimintaa. Mutta yleisölle galleria pihatto tulee aina olemaan ilman, että tänne on vapaa pääsy. No mitkä niitä toimintatapoja ja toimintamalleja, miten te voitte tukea ja auttaa meidän toimintaa on? Mainitsinkin jo sen, että käykää näyttelyssä, osallistukaa, tulkaa tapahtumaan. Seuraava vaihtoehto on tulla vaikkapa vapaaehtoistöihin tai liittyä yhdistyksen jäseneksi ja osallistua tiiviimmin tähän toimintaan. Yritykselle tämä tila tarjoaa hyviä mahdollisuuksia erilaisiin tapahtumiin. Tämä on luova tila, täällä voi pitää vaikka luovan kokouksen upean taiteen keskellä. Tai pikkujoulut. Kaikki on mahdollista. Sitten tietysti kaikkein upein, kaikkien osapuolten kannalta oleva vaihtoehto on se, että te ostatte tätä taidetta. Joko kotiin, tai työpaikalle, tai muihin julkisiin tiloihin. Meillä on upea prosenttitaiden periaate Suomessa. Toivotaan, että julkiset tahot, Lappeenrannan kaupunki, muut toimijat, Etelä-Karjalan liitto, Lappeenrannan taidemuseo, tuutte mukaan meidän toimintaa siten, että hankitte taidetta. Me ollaan täällä yleisöä varten, tarjotaan taiteilijoille mahdollisuuksia. Ainoastaan aktiivinen yleisö tuo meille onnistumisia. No ihan varma, että minä unohan tässä puheessa jotain tärkeää. Minulla oli hieno muistilappukin, mutta se jäi tuonne pöydälle Maria. Kiitos siitä. Tässä on vielä joitakin asioita. Tietysti yhdistyksen omalle päälle haluan sanoa lämpimät kiitokset. Tässä on tehty valtavasti töitä, että me ollaan saatu tämä ensimmäinen näyttely onnistumaan. Ja tietysti niinkin vielä, että
uusi tila ja uudet toimijat, niin kaikki ei ole ihan niin nopeita ja helppoa kuin alussa voisi kuvitella. Tämä matka on vasta alkanut. Me halutaan, että galleriassa yleisö kohtaa taiteen. Te olette meille erinomaisen tärkeä yhteistyötaho, kaikki rakkaat kutsuvieraat. Toivon, että viihdytte tänä iltana ja tulette jopa uudelleen katsoa tätä samaa näyttelyä, osallistutte meidän tapahtumiin, tai sitten kun meillä kiertävät näyttelyt jatkuu noin kuukauden kuluttua, niin tulette uuteen näyttelyyn vieraaksi. Kiitos kaikille, ketkä olette osallistuneet ja mahdollistaneet tänne. Merkittävimpänä taloudellisena tukena Nordea Pankki, joka on meidän näyttelyn virallinen pääyhteistyökumppani. Kiitos siinä Nordealle. Seuraavaksi haluaisin kutsua pitämään virallisen avajaispuheen, jos sitä nyt sellaiseksi halutaan kutsua, tilanomistajan ja meidän tärkeimmän yhteistyökumppanin Lappeenrannan kaupungin edustajana, kaupunginjohtaja Kimmo Jaro. Tervetuloa. Iltaa myös minun puolesta. Tommi sanoi, että rennosta voi puhua ja nyt se muuttui viralliseksi ohjelmaksi. Tosiaan todella mukava olla täällä todistamassa jotakin uutta ja näin hieno kesäinen ilta ja aivan täynnä porukkaa. Hieno puheensorinani tuossa jo ennen kuin keskeytettiin täällä virallisella puheenvuorolla. Mulle sanottiin kaksi selitystä, että minkä takia täällä on niin paljon porukkaa ja molemmat oli uskottavia. Sanoisin, että on niin loistava taiteilija. Varmasti sen takia täällä on paljon porukkaa ja toinen, että koska Tommi on kutsuilla, niin aina tulee porukkaa paljon. Mä olen Pinuskan, että niin hyvät selitykset. Tosiaan kaupunki, kun teki pari vuotta sitten tätä strategiaa, niin kun tehdään vähintään 4 vuoden välein tämmöinen sitten oikein pidemmän tähtäimen linjaukset, niin siinä mietittiin, että mitkä ovat tärkeimpiä kehitettäviä asioita tässä. Mietittiin porukalla sitä ja sidosin, mitä kysyttiin. Tehtiin hyvin tiivis strategia ja siihen tuli tämmöinen sykettä ja säpinää tuli niin kuin keskeisimmäksi tavoitteeksi. Siihen aikaan pari vuotta sitten varsinkin oli hirmu paljon keskustelua, että kaikki tapahtumat kaikkaan Lappeenrannan ulkopuolelle. Ehkä eniten oltiin mustasukkaisia, jos ne menee naapurikaupunkeihin ja kuntiin. Tosin se on aivan loistava asia, jos niitä on maakunnassa, niin se on meidän kaikille loistava asia. Mutta ajatellaan, että sille pitää kaupunginkin yrittää jotakin tehdä. Ja en tiedä, kuinka paljon on kaupunki ollut tässä ansiokas, mutta nyt on todella paljon ollut tapahtumia tämänkin kesän ja tämän vuoden aikana. Se on selkeästi lisääntynyt nämä tapahtumat. No sitten joku sanoi, että ainakin meidän omat porukat, että ei se kaupungin ansiota, että voi muuta näitä tapahtumia järjestää. Mutta siitä ei ole väliä, tai oikeastaan se on ollut tavoitteenakin tässä. Me tiedetään, että ne virkamiehet ei välttämättä ole niitä parhaita tapahtumia järjestäjiä, vaikka meillä kaikki viisaus on tietenkin asuukin meissä. Mutta lähtökohtana on ollut se, että mahdollistetaan kaiken mahdollisen tavoin. Myötä vaikutetaan siitä, koetaan olla häiritsemättä tapahtumajärjestäjiä. Ja selkeästi on löytynyt kyllä sellaisia asioita, millä me on voitu edesauttaa, että sitten paitsi yritykset, niin ennen kaikkea kolmas sektori on noussut, eikä mitenkään yllättäen, niin merkittävä rooli juuri näissä tapahtumajärjestöissä. Ja tietenkin kun lähtee sitä kolmannen sektorin sitä miettimään, niin siinä on se kutsumus niin johonkin asiaan. Silloin kun on innoissaan tykkää jostakin asiat aivan aidosti, niin yleensä silloin syntyy niin parasta mahdollista jälkeen. No sain tuossa taustatietoon, miten tähän tilanteeseen on päädytty. Että nyt ollaan täällä sitten uutta avaamassa. Oikeastaan Tommi sitä kertokin jo, mutta että kaupunki lähti tosiaan avoimella hankintamenettelyllä uutta toimia etsimään tuossa vuoden alussa tänne galleriaan. Ja mitä me toivottiin, niin otettiin toiminnasta valmiuksia tarjota kulttuuritoimintaa ja tapahtumia, näyttelyitä sekä osallistumismahdollisuuksia kaupungin asukkaille. Tällä ei tärkeitä asioita, mutta varsin kuitenkin yleisellä tasolla määritelty, mitä me tavoitellaan. Ja sitten valitus tuli yhdistys, jossa ei ole tarvitse nimeä siinä vaiheessa sitten. Rekisteröity tässä ennen allekirjoittamista ja tuli kulttuurin taidetila ry tästä nimeltään. Ja tosiaan näin minulle kerrottiin, en ollut siinä vaiheessa sitä niin tarkasti seuraamassa, mutta tarjous vakuutti heti kaupungin edustajat. Ja yhdistys
tarjouksissa kertoi, että haluaa rakentaa pihatosta tämmöisen matalan kynnyksen gallerian ja toiminnallisen olohuoneen. Haluaa tuottaa toimintaa, joka elävöittää ja virkistää kaupunkikuvaa. Ja haluaa aktivoida asukkaita ja monipuolista kuntalaisten vapaa-ajan viettoja ja harrastusmahdollisuuksia. Ja tämä sattui juuri siihen meidän strategiaan. Meillä on tavoitteena, että meillä esimerkiksi jokaisella kuntalaisella olisi vähintään yksi harrastus. Ja niin kuin sanoin, juuri tämmöinen tapahtuma, että tapahtumia olisi paljon ja tämmöistä yhteisöllisyyttä, osallisuutta. Tämmöisiä arvoja meillä on juurikin tässä meidän strategiassa. Ja sitten tässä on vielä tarjoa asukkaille lisää maksuttomia tapahtumia, elämyksiä ja palveluita ja vielä, että edistää kaupungin kiinnostavuutta matkailukaupunkina. Aivan loistavasti kaikki nämä sattuvat. Ehkä olitte lukeneet meidän strategiaa. Ja siitä tiukkaan kilpailu. No nyt näyttää, ja fiilikset on niin tosi positiivista, että meillä on varmasti kaikilla syytä olettaa ja odottaa, että te tulette onnistumaan. Ja tässä on hieno avaus tälle tilalle. Tosiaan aivan täydellinen porukka. Ja aina taidetta sanoit, että ei minun tarvitse arvioida, enkä arvioida, mutta erittäin hyvä, että näistä minun silmään antoi. Muuten mä en taiteesta rupea puhumaan asiantuntijoita, enkä me ehtiä taitella kaikista. Mutta oikein paljon menestystä tälle tilalle ja tietenkin tämänhetkiselle taiteilijalle ja mukava olla täällä ja kiitos, että ollaan kaikki todistamassa tätä tilaisuutta. Kiitos Kimmo, oli hieno puhe. Haluaisin ehdottaa Maljaa nyt Lappeenrannan kaupungin ja Gallerian pihaton yhteistyölle. Valitettavasti meidän näyttelyn nimi on Vähän lisää champagnea ja se taitaa olla jo loppu. Se johtuu pääsääntöisesti siitä, että me ollaan vasta aloitteleva vähävarainen yhdistys ja sitä ei ollut varaa ostaa kovemman tapuun. Mutta voitte tukea meitä, helpoiten se onnistuu sille, että liitytte kannattajajäseniksi. Kannattajajäseniksi voi liittyä yksityishenkilö, yhdistys tai yritys. Ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin maksaa rahaa pankkitilille. Todella helpoa. Kiitoksista unohtui yksi taho, jonka haluan nostaa nyt tässä erikseen esiin. Meitä on kovasti paljon kannustanut se, mitä kulttuuritilan Nuijamies on viimeisen reilun vuoden aikana Lappeenrannassa tehnyt. Ja te olette meidän idoleita. Me halutaan totta kai vähän erilaisella linjalla ja tarjoamalla jäljitellä sitä, mitä te olette tehneet. Kiitos, kun olette näyttäneet suuntaa siitä, että Lappeenrannassa pärjää, kun tekee. Näin se on muuten yleensä kaikessa muussa. Mutta nyt Lappeenrannan kaupungin ja Gallerian pihaton Malja. Kiitos. Ja nyt kun nämä, Kimmo taas käyttää sanaa byrokraattien puheet on ohi, niin me päästään vihdoinkin asiaan. Eli yhdistyksemme taiteellisesta linjauksesta vastaava Anna Vilkuna ja Jan-Mari Märkä, olkaa hyvä. Joo, mä lupasin lyhyesti esitellä Maaria. Tuettu. Niin. Ja tosissaan kun me ruvettiin miettimään, että millä me lähdetään avaamaan tämä pihaton uusi tuleminen, niin se ei ole itse asiassa siinä, että jos mä en taiteilijaa, että Maarialla on täkäläiset juuret. Että hän on tai hänen isänsä on Märkälän kylältä, Märkälän talosta, ei tämä kulkosta ihan tässä vastikään. Tuolla on isä. Joo, tämä ei ollut se syy. Eikä se ollut se syy, että me ollaan tunnettu jo aika pitkään, kun me ollaan tehnyt taidepolitiikkaa yhdessä. Eli yritetty parantaa kuvataiteilijoiden asemaa jo vuosikausia. Sekään ei ollut se syy itse asiassa. Mutta se kyllä auttoi tätä asiaa. Koska tässä on tietysti se, että piti lähteä tilan ehdolla ja mä rupesin miettimään, että kuka on sellainen taiteilija, joka puhuu tämän tilan kanssa. Ja samalla myös semmoista vuorovaikutusta, koska meillä on hienoja näyttelyitä tässä kaupungissa, että tulee semmoisia erilaisia avauksia, koska tuolla taidekeskuksen idässä on tällä hetkellä avajaiset, kannattaa käydä myös siellä. Niin, että tulee semmoinen vuorovaikutus ja se, että tämä tila rupeaa puhumaan heti. Niin Maaria oli mulla ihan ensimmäisenä mielessä taiteilijana. Ja mun nyt täytyy sanoa, että mä
olin hyvin oikeassa. Koska nämä maalaukset todella puhuu täällä, enhän mä voinut sitä tietää tietysti ihan etukäteen, mutta näin mä ajattelin, että se on se asia. Ja Marian työ, koska mä oon taidehistoroitsija, niin pitää puhua vähän ismeistä, on ekspressionismia. Eli täällä löytyy vahvaa maalauspintaa ja vahvaa tunnetta, mutta nämä ei ole abstrakteja, vaikka nämä näyttääkin siltä vähän niin kuin nopeasti katsottuna, vaan täällä on luonto ja maisema mukana. Eihän näin esittäviä ole. Mutta Maria varmaan avaa vähän tätä alppiruusua. Mä kyllä olen sitä mieltä, että ehkä siellä on vähän sitä biologiaa. Ja toisaalta mun mielestä täällä on myös se rokoko. Ihan selkeästi semmoinen keveys ja kepeys, pieni vaaleansininen häivähdys ja nyt oli tullut se ihon väri. Ja se on se, mitä on se rokoko on 1700-luvun taiteesta semmoinen ihana herkkyys, joka sitten liittyy siihen voimaan, niin mun mielestä se on tosi kaunis. Mutta tähän liittyy myös ne Berliinin munkit ja niistäkin ehkä myöhemmin. Mutta mä en puhu tästä pidempään, sanon vaan, että myös on maaginen luku 3, ja siitäkin sä ehkä sanot jotain. Mutta kiitos Maria, kun tuli. Tämä on todella hieno näyttely ja tämä on ihan mahtavaa, että me saadaan pitää sua ääneen. Kiitos Anna. Ja kiitän nyt varmuuden vuoksi, koska tämä tilanne on niin hämmentävä, niin kiitokset saattaa lopussa unohtua. Niin tosiaan minun puolella, että minut on tänne pyydetty. Ja te olette olleet aivan ihania Pihaton taholta, siis nähnyt tosi paljon vaivaa sen eteen, että tämä näyttely onnistuu ja että mulla on ihanaa Lappeenrannassa. Tässä on ollut vuosia ja oikeastaan mä en ole niin paljon ollutkaan tässä keskustassa, vaan enemmän just siellä Märkälän kylällä silloin ajat sitten. Että nyt miten ihana kahvila, siinä on siinä Hiekkalinnan kohdalla, mä oon päässyt lautta saunaan ja kaikkea sellaista. Että mä oon ollut ihan taivaassa täällä Lappeenrannassa. Että tää on aivan nappijuttu, mutta ekanahan mä sanoin tälle Annalle, että ei, nyt ei käy, kun hän pyysi minua tänne. Ja mä sanoin sen yhteensä noin 3 kertaa, aika varmaan. Hän oli kyllä äärimmäisen kärsivällinen ja ymmärtäväinen koko ajan, mutta mulla oli ollut vuosi sitten joulukuussa näyttely Helsingissä. Siinä oli ihan kokonaan uudet työt, sitten paljon uusia töitä, iso näyttely Tampereella tammikuussa. Sitten mulla oli Berliinissä nyt huhti-toukokuussa näyttely ja iso yhteisnäyttely Hartolassa Maila Talviosalongissa nyt kesällä. Mutta Anna kyllä, eihän tässä ole mitään ongelmaa, milloin sä haluat ne avaajaiset, että Hartolan työ tehtiin hyvin tänne. Ja mä olin ajatellut, että olisi ihana tulla joskus Lappeenrantaan, mutta koko ajan mä, että miksi mulla on aina niin kiire, ja aina pitää, että mä haluaisin olla vaan vapaa taiteilija, joka vaan maalailee, eikä mitään stressiä. Ja neljännellä kerralla sit vaan se loksahti sit niin, että no okei. Ja mä oon niin onnellinen ollut joka ihmisestä asiasta, mikä on tullut kohti tätä näyttelyä. Ja tässä mainittiin, että on syitä, miksi tänne on tullut näin paljon väkeä, niin siis mun isähän on 9-lapsisessa perheessä. Ja hän on kuitenkin jo ihan iäkäs ihminen, että hänelläkin on 3 lasta ja jokaisella lapsella on omia lapsia ja minullakin on 3 lapsenlasta. Ja sitten ihan samalla tavalla poikinut nämä muut isän sisarukset täällä. Täällä on aika paljon mun sukulaisia myös, mistä mä oon ihan äärimmäisen kiitollinen. Saman tien, kun mä sain Pihaton ensimmäisen avajaispäivän tietoon, niin mä laitoin saman tien tekstaria, jos ei ollut Facebook-kavereita tai sähköpostiosoitetta, että nyt on Lappeenrannassa sinä päivänä avajaiset, että ei kukaan ehdi sopia mitään muuta tälle päivälle. Ja ihan näyttäisi siltä, että kaikki tosiaankin on täällä. Mutta siis, mä olin niin onnellinen, että Anna nimenomaan pyysi ja niistä meidän edunvalvonta vuosista, niin Anna on jäänyt mun mieleen naisena, jota mä ihan aidosti arvostan. Hän on tehnyt niin hyvää työtä,
mulle tärkeimmän työkalun ehkä, kun mä olin puheenjohtajana Taidemaalariliitossa, sellaisen tutkimuksen Hannele Romppasen kanssa, että miten valtion nämä apurahat on jakautunut eri taiteen aloille, ja mikä osoitti, että kuvataiteilijat on täydellisessä kuopassa. Eli semmoisen kanssa mennään sitten ministeriöihin ja vaaditaan kulttuuriministeriltä lisää apurahoja. En mä tiedä sitä, että ollaanko me mitään saatu yhtään enempää, mutta voi olla, että meillä olisi paljon vähemmän, että olisi otettu jo pois enemmän, jos niin sitä työtä ei olisi tehty. Tällainen mun arvostama nainen, jos pyytää, niin eihän silloin sanota ei. Mutta sitten Anna toivoi, että mä kerron jotain Berliinin munkeista. Mun taidekoulun päättötyössä oli Berliinin munkin pintakuorrutuksesta se väri vaaleanpunainen. Ja se tapahtui vuonna 2002. Mutta silloin mulla oli ensin päättötyön aiheena ihonväriset ihmiset, rakastelevat parit. Mä olin ajatellut, että mä maalaan intohimosta. Ja kaikki opettajat taidekoulussa oli, että joo, tää on hirveän hyvä ja hieno idea ja näin ja näin ja näin. Mutta yhtäkkiä mä tapasinkin taiteilijaryhmän Die Norddeutschen Realisten, jotka oli puolet siitä ryhmästä Berliinistä. Ja mä yhtäkkiä tajusin, että hei, kartallahan on sellainen maa kuin Saksa. Ja ne kehu, että Berliini on ihana paikka. Mulle tuli unelma Berliinistä. Ja sitten kun mä vaihdoin sen aiheen, opettajat ei voinut muuta kuin myöntyä, koska en enää suostunut jatkaa sitä toista aihetta. Niin mä huomasin, että unelmat toteutuu, kun käyttää vaaleanpunaista. Välillä tässä vuosien varrella mä oon maalannut kyllä puistoja ja puistoissa ja niin myöhään illalla ja yölläkin, että ei mitään vaaleanpunaisen tai vaalean sävyjä juuri näy muuta kuin niitä katulampuja tai muuta sellaista. Mutta se vaaleanpunainen on kulkenut punaisena lankana, tai pitäisikö sanoa vaaleanpunaisena lankana mun elämässä ihan näihin päiviin asti. Ja milloin tämä nyt rysähti sitten viimeimmäksi, tämä vaaleanpunainen mun puheenjohtaja vuosina kaikkien järjestöjen, Taidemaalariliiton ja yhteistyöjärjestöjen kevätkokoukset oli just silloin, kun alppiruusut hukki. Ja sitten kun taiteilijat tulee kokoukseen, niin oi Maaria, sun olisi pitänyt nähdä, miten ihania alppiruusut oli taas tänä vuonna. Niin. Minä olen vaan lukenut papereita ja valmistautunut kokouksiin. Eikä kysymykseen tullut ollenkaan, että olisi maalailu jotain sillä hetkellä. Niin vuonna 17, kun mä en enää ollut puheenjohtaja, niin saman tien sinne Alppiruusupuistoon ja maalaamaan. Ja pienet maalaukset yleensä onkin maalattu siellä Alppiruusupuistossa. Mutta isot mä oon tehnyt mun työhuoneella kaapelitehtaalla. Ja se ihonväri oli, nyt mä siis tämän tajusin tänään, ollut se mun alkuperäinen lopputyösuunnitelma ja intohimo, mutta mä oon tavannut tässä vuosien varrella yhden mun lopputyön ohjaajan, taiteilijan, joka sit sanoi, että ennen sä maalasit intohimosta, nyt sä maalaat intohimolla. Ja niinhän siinä on käynyt. Ja tää on itse paljon mukavampaa. Ja kaupunginjohtaja sanoi jotain hienoa, että kun on innostunut ja kokee asian tärkeäksi, nyt mä oon jo ihan kokonaan unohtanut, miten se siteeraus meni tarkasti, mutta että syntyy hyvää jälkeä. Mä toivoisin, että te joku ainakin teistä kokisi, että tää on hyvää jälkeä. Taidehän on henkilökohtainen asia, mutta itse mä ainakin oon viettänyt mun elämäni niin kuin onnellisimpia aikoja näitä maalatessa. Ja se ihonväri, mitä mä nyt näihin tauluihin oon halunnut, on tullut siitä, että elämässä nyt tapahtuu vähän ikäviäkin asioita, että se on ihana, jos on vähän syytä pieneen juhlaan, ja se samppania tuntuu ihanalta iholla, ehkä huomaatte, ketkä on sitä jo siemailu, niin mä oon halunnut, että se juhla ja se ihana olo ja se tunne ja se, ne iloiset hetket, että ne välittyisi näistä maalauksista. Nyt oikeastaan tekisi mieli sanoa, että pitemmittä puheitta, koska mä oon puhunut niin valtavan paljon, mutta jos on joku kysymys ja mä en ole tajunnut nyt jotain teille kertoa, niin kysykää. Minä kiitän. Ihanaa, että teitä on näin paljon täällä. Se on ehkä se tärkein. Mua ihan pyörryttää tää, että täällä on näin paljon väkeä. Kiitos, kun olette tullut. Ja nostetaanpa Maarialle. Kiitos. Oliko artistilla juomaa? Oli, mutta en mä itselle nosta välttämättä. Arvoisa yleisö,
Me luulemme, että jos en ole ihan väärässä, niin meidän niin sanottu virallinen ohjelma on päättynyt. Ja nyt on mahdollisuus tutustua näyttelyyn, nauttia vielä niistä pöydänantimista, mitä on jäljellä. Tuolla on teosluettelo. Ai ihana, taiteilija äiti saatiin tervehtimään. Onko sulle riittänyt samppanjaa? Joo, hyvä jatkoa. Kiitos. Hauskaa ilta. Kiitos samoin. Ja sisko. Kiitos teille kaikille, kun olette tulleet tänne nauttimaan tästä upeasta näyttelystä meidän seurassa. Hauskaa iltaa.